Mitä sun mielestä tarkoittaa yksinkertainen elämä? Tarkoittaako se sitä, että muuttaa jonnekin keskelle maaseutua elämään korkompissa, jossa järjestää itse talon lämmitykseen ja hoitaa kaiken kädestä pitää itse ja elää askeettisesti? Vai tarkoittaako se sitä, että viljelee kasvimaata ja pyrkii omavaraisuuteen ja kasvattaa itse omat ruokansa? Vai tarkoittaako se minimalismia? Sitä, että raivaa kodistaan kaikki turhat tavarat, joita ei käytä, ja pyrkii saamaan yksinkertaisuutta elämään sillä tavalla. Mulle yksinkertainen elämä tarkoittaa ehkä vähän jotain noista kaikista, mutta ei kuitenkaan sitten ihan samaa kuin mitä noilla ymmärretään. Mä asun kyllä täällä maalla. Me ollaan asuttu täällä yli 10 vuotta vanhassa hirsitalossa. Me lämmitetään tämän talon vanhoja uuneja puulla. Tässä elämässä on monenlaista sellaista kädestä pitäen tekemistä. Tässä on naapureihin matkaa. Lähin on 4 kilometrin päässä. Me asutaan lähellä metsää ja peltoja. Joten tämä ympäristö on kyllä sellainen aika yksinkertainen. Täällä ei ole hirveästi liikennettä, täällä ei ole sellaisia häiriötekijöitä. Mutta toisaalta tämä meidän elämä ei ole mitenkään erityisen askeettista. Meillä on täällä keskuslämmitys, sähköt, juokseva vesi, jopa sisävessa. Eli ei voi sanoa, että tämä olisi mitenkään erityisen askeettista elämää. Ja mä viljelen kasvimaata, mä kerään puutarhasta ja metsistä satoa, rakastan sienestämistä, mutta mulle siinä ei ole, mä en tavoittele sillä minkäänlaista omavaraisuutta. Itse asiassa jopa ajatus siitä, että mun pitäisi tuottaa itse kaikki mun ruokani, tuntuu aika stressaavalta, joten mulle siinä on kyse ennen kaikkea sellaisesta ilosta, mitä se tuottaa. Ja mua ei kyllä parhaalla tahdollakaan voi sanoa minimalistiksi, ainakaan sillä perusteella, että mulla on aika paljon tavaraa, mulla on paljon kirppislöytöjä, mulla on mun isoäideiltä perittyjä ihania vanhoja astioita. Ja vaikka mä kyllä yritän siivota mun komeroita ja raivata kaikkea turhaa roinaa pois, niin kyllä se on ihan tosiasia, että mulla on edelleenkin aika paljon tavaraa. Ja myös sellaista tavaraa, jota mä en välttämättä edes käytä. Mä vaan haluan säilyttää joitakin asioita siksi, että niillä on tunnearvoa tai näyttää musta kauniilta. No mitä se yksinkertainen elämä mulle sitten oikein tarkoittaa? Mä ajattelen, että se on ennen kaikkea sellainen mielentila. Että siinä missä moni raivaa niitä komeroitaan, niin kuin minäkin välillä, niin että saisi sieltä mielestä sellaista turhaa kuonaa pois, jotta siellä olisi enemmän tilaa olla läsnä, olla hetkessä, huomata se, miten kauniisti vaikka lumihiutaleet leijailee taivaalta. Tai kun on hakkaamassa saunapuita, niin osaisi olla siinä hetkessä läsnä ja nähdä sen hetken kauneuden. Tai kun on vaikka illalla kävelyllä tuolla pimeässä ja näkee tähtitaivaan, niin oikeasti huomaisi, että siellä on se tähtitaivas, eikä vaan miettisi jotain omia murheitaan ja olisi niin kuin täysin niiden vietävänä. Sitä, että oppisi olemaan omista ajatuksistaan ja omista tunteistaan paremmin tietoinen ja tekemään sitten kaikkia päätöksiä jollain tavalla vähän valistuneemmin, ettei olisi aina vaan niiden tunteidensa vietävänä. Eläisi sellaista oman näköistä elämää. Niin sitä ehkä se yksinkertainen elämä mulle tarkoittaa. Ja mä olen sitä mieltä, että nämä kaikki tekijät, mitä mä tuossa aikaisemmin luettelin, niin ne kyllä edesauttaa myös sitä mielen yksinkertaisuutta.
Mä en missään nimessä väitä, että sellainen läsnäolo ei olisi mahdollista kaupungissa, mutta mulle itselleni se, että me ollaan muutettu tänne maalle, niin se on antanut mahdollisuuksia sellaiseen hiljaisempaan elämään, hitaampaan elämään. Kun asuu täällä kasvukeskusten ulkopuolella vanhassa hirsitalossa, niin on yksinkertaisesti vähemmän taloudellista painetta. Voi tehdä sellaisia oman elämän näköisiä valintoja. Valita sellaisen oman polun, joka perustuu johonkin muuhun kuin siihen, että pitäisi olla jatkuvasti tekemässä hirveästi rahaa. Rahaa täälläkin tarvitaan, mutta ehkä se paine on pikkasen pienempi, kun ei ole isoa asuntolainaa. Ja kun ei tarvitse koko ajan ajatella sitä, että pitää tehdä paljon rahaa, niin on mahdollista valita semmoinen vähän tasapainoisempi elämä. Että on aikaa myös levolle, on aikaa tehdä muutakin kuin töitä. Elämän eri osa-alueet on paremmin tasapainossa. Ja kun aina ei ole kiire, niin on aikaa vaan haahuilla tuolla, kävellä metsissä ja käyttää aikaa siihen, että lämmittää saunaa puilla. Ei ole elämä puristettu niin sellaiseksi tiiviiksi, että jokaisen asian pitäisi hoitua mahdollisimman nopeasti ja mahdollisimman tehokkaasti. Ja kun on aikaa lämmittää saunaa puilla, niin oppii ehkä olemaan paremmin läsnä niissä hetkissä ja huomaamaan, miten ainutlaatuinen jokainen yksittäinen hetki voi olla. Ja silloin kun ei ole koko ajan liian kiire, niin sieltä pinnan alta ehkä nousee niitä omia tarpeita, joita sitten pystyy paremmin kuuntelemaan. Useinhan meillä on tapana myös paeta niitä omia tarpeitamme ja täyttää kaikki vapaa-aika sosiaalisella medialla ja tekemisellä ja Netflixillä ja kaikella. Ja mä teen sitä itse myös ja siinä on yksi sellainen paikka, missä mullakin on opettelemista todella. Mutta jotenkin mä koen, että tämmönen hidas ympäristö, jossa on paljon tekemistä käsille, niin tarjoaa vaihtoehtoja siihen, että on muutakin tekemistä kuin se Netflixin avaaminen. Ehkä tää kaikki myös jollain tavalla kiteytyy siihen, että kenen elämää elää. Jos kaikki elämä perustuu vain kuluttamiseen, niin sitä juoksee niiden mainostajien luomien tarpeiden perässä. Ei ole välttämättä kyse siitä, että itse tarvitsisi hirveästi jotain, vaan niitä tarpeita syntyy, kun niitä ulkopuolelta tarjotaan. Ja vaikka mä sanoin, että mä en ole minimalisti siinä mielessä, että mulla on paljon tavaraa, niin uusia asioita ostaessa mä kyllä oon. Koska mä en halua elää sellaista elämää, että mulle vaan tyrkytetään asioita ja sitten mä luulen oikeasti, että mä muka tarviin niitä. Musta olisi nyt tosi kiva tietää, että mitä mieltä sä olet tästä kaikesta. Mitä yksinkertainen elämä merkitsee sulle ja onko sulla samanlaisia ajatuksia kuin mulla vai ootko sä lähtenyt johonkin ihan eri linjoille tai kiinnostaako sua yksinkertainen elämä ylipäätään? Onko sillä jotain merkitystä sulle? Kiitos kun katselit. Nähdään taas pian. Moi moi!